Moi! Mä oon nyt mun bessukaa kirkostyttö kanssa, eli Kriksu kanssa sekoilemassa ostarilla. Mä oon tuolla kyllä vähän ostarilla sekoilemassa. Kriksu on siis todella hyvä tyyppi. Ei voi olla parempaa bessua olemassakaan. Ja mä laitan, että nyt mä kihun sua sellain, mitä mieltä mä oon susta. Sä oot tosi tyylitajuinen, söpö, hauska ja huumorintajuinen, sarkastinen. Ja tää on ihan kiva. Mä oon saanut muutamalta vähän haukkumisia mun äänestä. Ja no, se voi kuulostaa aika lapsolliselta ja tyhmältä tää mun ääni. Mä voin sanoa, että mä oon ihan 13-vuotias. Enkä mikään niin kuin 9-8-vuotias. Tää kuulostaa ihan uudesta, mutta moikka!